tänään tämmönen pieni päiväretki tästä. Mennäänkin tuonne Paalupäälle tunturille. Jos me osataan sinne, niin eiköhän me osata sinne. Sinnekin. Eihän tänne matkaa nyt hirveesti, onko tästä puolesta kilometriä. Vajaa 2 kilometriä sivu. Tästä etettiin auto tuohon metsäautotielle. Onpas hienon näköistä maisemaa. Nyt ollaan tässä Paalupään ensimmäisiä huippuja. Sumuista on. Kostea keli. Lämmintä semmonen +8. Siinä täytyy tarkistaa, virkaista vähän karttaa, missä me ollaan, että se jatkuu tuonne, Paalupäätunturi jatkuu tuonne. Täällä on näitä pieniä lampia vähän enemmänkin. Mennään tämän Paalupään. Ihan tuonne. Siitä kun se rupeaa laskeutumaan, niin sitten mennään johonkin vasemmalle. Tästä vasemman kautta. Mennään sitä puron vartta pitkin tai jätä siitä takaisin tuonne metsäautotielle. Valkoisen joki. En nyt muista mikä sen nimi nyt oli. Puro vai joki. Jos vaeltaja ehti ensin huipulle. Paalupään huippu. On muuten komea toi. Toi. No on siinäkin, mutta toikin on komea kasa. Tännehän ei mene polkuja sitten, että jos tänne mennään tulee, se on kartta ja kompassi. Siinä on aikamoinen. Oltava matkassa. On hieno paikka. Meneekö? Yltääkö? Ei yllä ihan. Yli 2 metriä. Jaa. Siinä on kivi poikineen laitettu. Hieno paikka. Se on hieno. Tuollakin näkyy järviä.
Mikäs järvi toi? En tiedä. Täytyy katsoa. Siis tuolla on selkeämpää, tuollahan on. Tämähän ei ole vielä hammastunturin erämaa, että se alkaa vasta tuolla syön jälkeen tuosta. Tuolla on selkeämpää. Tänne täytyy tulla ensi kesänä teltan kanssa, niin tästä jostakin mennä Tolosio ylitteen ja mennä tonne. Siellä on muutama autiotupa tuolla Ivalajoen varrella tuossa. Ei ole kauhean pitkä matka. Ja hienon näköistä maisemaa. Niin hieno keltainen. Keltaiset värisävyt. Lukia täällä. Urkuula. Tää on semmonen rentoutumispaikka. Vaikka ei tuolla nyt muutenkaan mitään kauhean ressitaso vaikka, mutta kun luontaan tulee, niin sitten sitä rentoutuu niin kuin aivan. Eikä aina tarvii lähteä tuonne 100 kilometrin päähän, kun tässä lähelläkin. Keltaista ja ruskeeta ja sitten on punaista. Tässä vastaan niin kuin hieno. Tämä on mun mielestä tämä on niin kuin hienompia paikkoja tästä lähialueen. Niin. Eikö hieno? No. Eikä niin hieno varmaan. Tästä ihan läheltä, täällä heidätkin paikkoja. Mm. Ei ole turisteja, ei ole mökää eikä paitsi muutama koirahaukunta, mutta teillä on metsästyskoiria, ne kuuluu tänne. Ne ei haittaa. Se oli ihan paras lampi tästä värisävyltään. Hienoa keltaista tai eri keltaisen sävystä, oranssi sävystä heinää tuossa. Joo. Siinä on niin montaa sävyä tässä. Ja eikä saada vettäkään, vaikka se lupasi tämmöistä pientä vesisadetta nyt, niin se on ihan hyvä, että tarvitsee vetää sadekamppuja päälle. Eihän meillä ole mitään kahvivehkeitäkään mukana. Mulla on tää päivärinkka vaan selässä ja siinä on vähän vaatetta ja semmoista pikkutarviketta. Nyt se taitaa ruveta laskeutumaan alaspäin. Joo, nyt se rupeaa laskeutumaan. Tuolla kuuluu jo Eskottijoen ääni. Ei ole kaukana. Siinäkin on halkaistu kivi hienosti. Jääkausi vai mikä se? En tiedä.
löydettiin tämä metsäautotie. Tuohon suuntaan siellä on auto. Hetkisen matka. Kilometrit. Suurin nopeus 7.0. Liikekeskimäärä 2.7. Keskimäärä 2.9. Aika liikkuu se 1 tunti 36 minuuttia. Aika pysähdyksi 24 minuuttia. Korkeus 299 metriä. Kello on 15.41.